25. päivä protestia menossa ja kosmologeja ja fyysikoita ei ole julkisuutta tullut kertomaan tätä tosiasiaa, että he eivät pysty kertomaan sanoin, eivätkä visuaalisesti, mitä tämä avaruuden laajeneminen on. Ja tämän takia tämä protesti jatkuu alkoholia joka päivä. Olen kyllästynyt näissä internetkeskustelussa vääntämään rautalankaa tästä asiasta. Aina pitää vääntää sitten tästä, että sitä ei voi kuvailla sanoen eikä visuaalisesti. Sen takia haluan tähän nyt sitten selvät sävelet ja kosmologeilta ulostulon julkisuuteen kertomaan, miten tämä asia on. Tai onko se niin kuin minä väitän vai eikö se ole. Ja jos se ei ole, niin ei muuta kuin joku fyysikko tai kosmologi kertoo omin sanoin, mitä tämä avaruuden laajeneminen mukamas on. Minä sanon, se on ihan täyttä huuhaata koko laajeneva avaruus, keisari alasta. Ei mitään järkeä koko teoriassa. Eikä voi puhua oikein teoriasta, vaikka olisi kuinka matematiikka, niin jos ei pysy sanoja visuaalisesti kuvailemaan asiaa, niin ei siinä ole mitään tolokkua silloin tieteellisiä ajatuksia. Minä väitän, että atomit ja ytimet laajenevat ja kierrättävät laajenevaa työntävää voimaa, joka on pimeää meidän, mutta siitä syntyy rekisteröitävissä olevia elektroneja ja fotoneita, ja tämä voidaan kuvailla sanoja visuaalisesti. Ja sitä voidaan tutkia tieteellisesti, että jos palon aallot ovat pimeitä ja laajenevat ja kierrättävät laajenevat työntävää voimaa, mutta varsinkin vuorovaikuttaa sen toisessa kanssa nämä laajenevat pimeät aallot, siis laajenevan valon pimeät aallot, kiihdyttävät toistensa laajenemista ja tämän takia laajenevan valon vauhti kiihtyy samassa suhteessa kuin aineet ja valot laajenevat. Ja tämä on se väite tieteellinen siinä mielessä, että sitä voidaan tutkia. Me voimme yrittää manipuloida valon liikerataa miljardia vuosia vanhan valon avulla, tehdä tieteellisiä kokeita ja tutkia, onko se niin kuin minä väitän. Kukaan ei voi tutkia avaruutta. Avaruus ei säteile informaatiota. Tällaista käsitettä kuin laajeneva avaruus ei voi tutkia tieteellisesti. Ei sitä voi manipuloida sillä tavalla, että voisi saada siitä informaatiota ja manipuloinnin onnistumista. Eli kyse on täysin uskonvaraisesta käsitteestä. Eli alkuräjähdys, uskon, lahkon, ylipapit julistavat tämän Jumalansa olemassaoloa, eli laajenevan avaruuden olemassaoloa. Vaikka eivät pysty kuvailemaan sanoja, eivät visuaalisesti sitä, mitä se on, sen laajeneminen, eivätkä pysty tutkimaan, että onko sellaista olemassa vai ei. Eli kyse on aivan vastaavassa käsitteessä kuin antiikin ajan jumalat olivat. That's it.